Tervetuloa Kässätuulella neula- ja käsityöaiheisten videoiden pariin. Mun nimi on Sari. Ja tänään mulla on näyttää teille 4 valmista työtä ja sitten keskeneräisiä on muutama. Ja suunnitelmia ei nyt varsinaisesti, mutta kerron siitä tuonnempana. Hyppäsin tästä tosiaan kameran eteen ihan tällainen hetken mielijohteesta, tai olin miettinyt useamman päivän, että voisin kuvata, mutta en ole saanut aikaiseksi. Meillä on alkanut, tänään on siis 6.8., niin on alkanut noi kesälomat maanantaina 3.8. Ja se tarkoittaa sitä, että me ollaan oltu kotosalla tämä viikko, niin lapset on ollut myös mun kanssa kotona. Ja miehellä alkaa loma sitten ensi viikolla, eli sellaista omaa aikaa niin sanotusti esimerkiksi tälle kuvaamiselle ei ole ollut ennen kuin nyt, kun ihanat naapurit otti lapset hetkeksi tonne ulos oman lapsensa kanssa leikkimään, niin ehtii sitten kuvailla, ettei kerry niin kuin liian pitkää väliä ja ettei kerry liikaa myöskään sitten näytettävää, jos olenkin yllättävän tuottelias näissä neule- ja virkkaushommissa. Ensi viikolla lähdetään vähän reissuun ja sitten ehkä semmoista lomajuttua tulee sitten sieltä. Toivottavasti muistan katsoa tuohon kameraan enkä vain itseäni, kun mä kuvaan tällä etukameralla. En ehtinyt sen kummemmin virittelemään mitään. Mutta joo, tosiaan 4 valmistunutta työtä ja ehkä pisimpään nyt keskeneräisenä ollut on täällä. Tämä. Nyt mun täytyy sanoa, että kun mulla ei ole näitä muistiinpanoja, niin vitsi, mä en muista, kuka tän on tehnyt. Olisiko nyt, kuulkaa, Anna Tanskanen. Iris Cardigan on tämä. Mennään sillä. Toivottavasti meni oikein. Ja vitsi, mätsää tähän paitaan, mikä mulla on. Niin tämä on täältä valmistunut. Tässä on tätä tällaista yksinkertaista, no voisiko sanoa reikäkuvioa. Ja mä tein koolla 4. Tämän, nyt ei näy kyllä kokonaan. Tuossa tukka tonne, näin. Hihat on jätin sitä arvoin pitkään, että tekisinkö näistä niin sanotusti täysmittaiset. Nyt nämä jää niinku tähän luun tälle puolelle. Että tekisinkö täysmittaiset, eli vielä olisi voinut tehdä niinku ehkä, no ei nyt yhtä kuvioa, mutta vähän enemmän sileetä ennen resoria. Vai sitten olisinko jättänyt vielä niinku reilummin lyhyemmäksi. Niin nyt mä päädyin sitten tällaiseen välimalliin. Mä ajattelin, kun tää on tuosta Dropsin airista, niin voi olla, että tää vähän lörähtää, niin sillä ajattelin, että mä jätän vähän vajaamittaiseksi. Ja mä oon siis semmonen hihojen kääriä. Mä siis aina teen näin kaikille hihoille. Niin ajattelin, että tää voisi olla parempi tällä tavalla. No niin, jos videopätkästä johtui siitä, että mieheni soitti ja piti vastata. Mutta joo, siis tosiaan hihat jätin tarkoituksella vähän vajaamittaisiksi, koska niille aina teen kuitenkin näin. Ja sitten tämä, nyt ei kyllä näy, onpa hankalaa, ottakaa, jos mä yritän mennä tänne, näin. Niin nappilista, mä oon vaan höyryttänyt tän, en oo vielä kastellut, niin se vähän täältä niin kuin tällainen kuroo. Sori, joudutte katsoa mua nyt ilman päätä hetken, niin mä ajattelin, että mä ehkä kastelen tämän ja sitten pingotan. Niin mä luulen, että se asettuu sitten, asettuu jo tällä vähän vetämällä, niin tosi kivasti. Ja sitten tästä tuli ehkä pikkasen mun tyyliin niin tämmönen niinku, liian löysä, niin mä just sitä mietin, että jos se häiritsee mua, niin mä laitan tonne napin, että mä saan sen tonne kiinnitettyä ja jonnekin tänne napin, että mä saan sen tänne kiinnitettyä.
ja vähän niin kuin sitten sitä, anteeksi nyt kahisee mikki, noin. Niin vähän sitten sitä vyötäröä tuolta sitten esiin. Niin varmaan napeilla vaan, koska tässä on tää kuvio, niin tonne sen saa hienosti sitten taitettua, niin tästä voi tulla vähän tämmönen istuvampi malli myöskin. Mutta sellainen tuli tästä. Tää on aivan ihana. Otan ehdottomasti reissuun mukaan, koska voi olla jo viileämpiä säitä tässä. Ja tosiaan nyt mä otan tämän pois, koska tää on kuitenkin aika lämmin, kun on tämä Dropsin Air-lanka. Niin on kuitenkin, kun tää on tämmönen puhallettu lanka, niin on aika lämpöinen. Mitä tässä muuten on? Alpakkaa, polyamidia ja villaa. Joo. Niin tää. Ja sit mulla oli tässä Langinleissin Langjarnsin paljettilankaa. Tätä Airia meni 5 kerää, eli 1 jäi yli siitä, mitä varasin. Ja sitten meni paljettilankaa, mulla oli meniköhän sitä meni 5 tai 6 kerää, tai semmoista, se on niinku semmoisen pahvikiekon ympärillään, niin sitä jäi 1 kokonainen. Eli nyt mulla olisi joku projekti, mihin tulisiko pipo. Mutta en tiedä, tämä paljetti on kyllä semmoinen, että tästä voisi ehkä tehdä pipon, että tämä ei ole semmoinen niin iso. Tämä paljetti, näette kohta toisen paljettityön, niin ei ole niin iso, että se kutittaisi siellä. Ja tässä on siis aivan upea, tässäkin näkyy nyt vähän tämä kimallus. Menee muuten minnineuloon kimalluskaliin, täytyy osallistua siihen tällä. Niin aika ihanasti kimaltaa kyllä tämä paljetti täältä. Ja mulla on löysä käsiala, niin mä en muista mikä oli ohjeen puikot, mutta mä tein 5 puikoilla tämän koko työn. Jos joku haluaa verrata, esimerkiksi joku toinen, kella on löysä käsiala, niin että millä puikoilla voisi tämmöistä tehdä, niin 5 puikoilla. Muuten sille ei ehkä ole niin merkitystä, että millä puikoilla sitä on tehnyt. Paitsi jos 2 millin puikoilla tikuttaa jonkun villapaidan tai pienemmilläkin, niin sitten mä kyllä kerron sen ja toitotan sitä miljoonaan otteeseen. Mutta joo, tästä tuli aivan ihana ja kävisi tähänkin asuun oikein hienosti. Ja sit hei, mua kiinnostaa, kun mä oon nyt neuloin tätä muun muassa riparilla, mä oon siis ammatiltani pappi, jos joku ei tiedä siellä katsojista, niin neuloin tätä tuolla riparilla ja siellä ne sanoo, että ihana tommonen vaaleanpunainen takki. Ja sit mä olin, että vaaleanpunainen, siis tämä. Tää on, en mä muista mikä tämän värin nimi on, mutta tää on väri 35. Ja ei tää mun mielestä kyllä niinku vaaleanpunainen on. Tää on siis mun mielestä tämmönen niinku, no vähän niinku mulla on tää paita, mutta vähän vielä ehkä lämpöisemmän sävyinen tähän paitaan. Tämmönen niinku, mitä nyt on kinuskinkaan ruskea, koska tää on vähän vaaleampi, tämmönen toffee, peike, en minä tiedä. Mutta ei tää mun mielestä kyllä vaaleanpunainen oo. Vaikka ehkä tässä vähän sellaista niin kuin, punaisen lämpöä on. Mutta joo, mielenkiintoista olisi tietää, että minkä värinen tämä sinun mielestäsi on. Tämä vaate. Onko tämä vaaleanpunainen vai ruskea vai jotain muuta? Ihana. On se. Sitten mulla valmistui lapselle, mun 2-vuotiaalle tämä tulee saamaan tahran. Onko siinä jo tahra? Ei. Tämä on ollut kerran päällä. Tulee saamaan tahran itseensä nyt ihan tässä näillä näppäimillä, niin sitten mä kastelen tämän silloin sitten kunnolla, mutta en halunnut sitä kastella, kun ei se sitä nyt vaatinut, kun tämä tulee myöskin toisen paidan päälle, että ei ole niin kuin sit semmoista, että tulisi sitä likaa tai siis semmoista, mitä on käsistä tullut vaikka, niin siirtyisi ihoon ja näin. Mutta tällainen paita, tämä on Dropsin Daisy Fields ilmaisohje.
lankana on Dropsin muskat ja tämä painaa 188 grammaa. Tämä neule, tämä on tehty pienimmällä koolla, 2-vuotiaan koolla ja sitten tässä olisi kuulunut niin kainaloiden jälkeen lisätä vielä, mä jätin muistaakseni 8 silmukkaa lisäämättä, koska lapseni ovat niin kuin vartalotyypiltään aika hoikkia ja sitten pitkiä, niin jätin sen sitten lisäämättä, niin tästä tuli tosi hyvä. Ainut vaan, tässä on vähän liian lyhyet hihat ja vähän liian lyhyt helma. Et se kastelu, mä haluaisin sen katsoa, että niin kuin tavallaan, että tässä on kuitenkin puuvilla venyy. Mä tunnen tästä jo, että tämä tulee niin kuin venymään. Niin mä en sen takia halua siihen nyt välttämättä laittaa lisäpituutta. Tämä olisi kyllä helppo. Mä päättelin sillä, että mä pystyn lisää helposti pituutta ja lankaa on mulla 1 kerä tuolla vielä koska otin 5 kerää ja tähän meni alle 4. Niin joo. On ne 50 gramman kävi. No siis joo, alle 200 grammaa meni, 250 grammaa mulla sitä on. Niin mä veikkaan, että tää kyllä tästä niinku kastelus varsinkin venähtää ja sit mä en halua, että tää lörähtää niinku liian pitkäksi myöskään, koska sitten tuommoisella 2-vuotiaalla tai vähän alle 2-vuotiaalla niin on sit ikävä, jos ne hihat joutuu kääriin, helma on liian pitkä. Niin katsotaan. Mutta olen varautunut siihen, että tämä tulee mahtumaan kyllä niin kuin tästä osasta, varmaan vielä, no ainakin ensi keväänäkin vielä, varmaan ensi kesänäkin, niin sitten mä vaan pidennän hihaa ja helmaa tähän. Tein 3 puikoilla tämän. Nyt mä näytän teille selkäpuolta, näin. Ja tää istuu kyllä lapsen päälle tosi kivasti. Hän tykkää tästä langasta myöskin selkeästi, koska kun mä oon yhden villapaidan tehnyt, niin hän ei siitä tykkää niin paljon, niin se varmaan kutittaa, mutta tää ei kyllä kutita. Ja tää on ihana tää muskatti, kun tää on, mikä se sana on? No sillä lailla käsitelty, se on meseroitu, ehkä puuvilla. Niin. Tässä on semmonen kiva kiilto tässä. Ja tein muuten siis, katsoin just silmukkamäärät ohjeesta ja sitten niinku rakenteen ja nämä hihoihin, niin sitten tein kuvioa vähän niinku mielen mukaan. En tiedä, se oli jotenkin tosi omituinen se Dropsin kaavio siitä kuviosta. Mä en ihan saanut siitä tolkkuun, niin mä tein sitten sillä lailla, mikä musta tuntui hyvältä ja musta näytti hyvältä. Et ekat 2 kuvioriviä täällä ylhäällä meni hienosti sen ohjeen mukaan ja sitten sen jälkeen mä aloin sooloilemaan, koska se ei jotenkin mun mielestä vaan lähtenyt. Mutta mä tykkään kyllä tästä niinku pointellepitsikuviosta. Haluaisin tehdä itselleni, onko se Alma Dress, Knitting and Friendsin Alma Dressin, missä on tätä samaa kuvioa. Niin varmaan myös tästä muskatista, niin se on sitten varmaan ensi kevään projekti. Mutta sellainen. Oli ihana neulo. Tämä oli nyt semmoinen alkukesän reissuneule mulla. Ja aina kun mun tyttö näkee tämän paidan, niin hän osoittaa sitä ja sanoo paita. Että hän selkeästi tietää, että tämä on nyt hänen paita. Ja hänelle ehkä sitten sillä tavalla tärkeä. Mä otan tuohon nämä värit. Sitten valmistui paita. Tätä mä muistaakseni on kyllä näyttänyt jo. Tää on Somaknitsin Tiia Holmin True Love. Vitsi, toivottavasti se oli se True Love. Alhaalta ylöspäin neulottava pitsi tai reikärivi toppi. Ja tästä tuli aivan liian lyhyt. Mä mun mielestä kerroinkin siitä. Siis nämä sitten mä kerron kaikki muokkauksetkin tästä. Kuten huomaatte, täällä on tällaista päättelemätöntä materiaalia, koska tämä on siis liian lyhyt. Mä en tiedä mitä mä ajattelin. Mä halusin tästä lyhyen niin kuin napamittaisen, mutta tämä on siis aivan liian, tämä riittää hädintuskin tähän. Ja mä en tällaista näin lyhyttä paitaa missään tule käyttää. Niin kun mä olin tehnyt tämän valmiiksi, niin mä totesin, että okei, liian lyhyt. No, semmoinen virkattu alareunahan olisi tosi kiva. No, minähän tänne virkkailin sitten ihan vapaata virkkausta, mitä nyt päästäni keksin. En ole ikinä virkannut mitään. Sillä tavalla isoäidin neliöä joo, mutta en muuta.
tällaista näin. Tästä tuli tosi kivan näköinen. Mun mielestä näyttää kivalta päällä, mutta on edelleen liian lyhyt. Ja nyt kun tekee virkattua, niin mä en niin kuin osaa sitä silmukkamäärää niin sanotusti siihen, niin tää levenee. Niin en mä voi tätä jatkaa enää. Tätä virkattua alaosaa, niin nyt mä sit mietin, että tälle ei tule tällä käyttöön. Mä haluan tämän käyttöön, koska tää on ihanan värinen. Tätä voisi käyttää myös talvella. Siis tuolla niin kuin jonkun neuleen alla ihan hyvin. Nämä voi sitoa vähän sillä matalemmiksi solmuiksi, niin ei haittaa. Ja tää istuu tosi kivasti tää yläosa, niin mä mietin, että kun mä oon tänne yhden tällaisen pylväsrivin tehnyt, tänne alas, kun tää palaa tämä väri, niin että mä jättäisin sen tohon. Älkää nyt heti ampuko alas tätä ideaa. Jättäisin sen tohon, poimisin siitä silmukat ja sitten jatkaisin tota pitsikuvioa, koska tämä pylväsrivi osuu aika kivasti mun vyötärön niin kuin tänne kapein, no ei ehkä ihan kapeimpaan kohtaan, mutta tänne. Niin mä mietin, että se voisi näyttää ihan kivalta, että siinä tulee tavallaan, koska ne silmukat kuitenkin, kun mä lähden tekemään toiseen suuntaan, niin se kuitenkin näyttää vähän erilaiselta. Ja siihen tulisi tuommoinen taukorivi. Ja sitten se tavallaan jatkuisi se kuvio. Jopa mietin sitä, että pitäisikö jatkaa tuonne helmaan niin ihan vaan sileellä, että tavallaan lopettaisi tämän kuvion tästä. Mutta ehkä mä jatkan kuitenkin tätä pitsiä, mutta en pura. En missään nimessä pura, kun on saanut yläosankin jo, niin kyllä me tänne alaosaan jotain keksitään. Tää näyttää niin kivallekin tää pitsi tässä, mutta se ei vaan, se on liian lyhkänen. Niin sille on pakko tehdä jotain. Vaikka mä kastelisin tän, niin mä luulen, että tää on silti liian lyhkänen. Ja tässä mä tosiaan olen säveltänyt sen verran, että tää on vähän erilainen. Mulla ei ole niinku, olisiko siinä tullut, no siitä kuvasta näkee sen valmiin neuletopin, että 2 vai 3 tämmöistä reikäriviä per tässä välissä. Olisiko siinä 2? No, mulla on vaan 1. Koska mä en halunnut niin kuin reikästä kerralla, tai siis että aina olisi niin paljon sitä reikää kerralla. Ja sitten mun mielestä nämä olkaimet oli I-kordia, niin mä kun neuloin nämä aina oikeeta. Että mä sain vähän myös leveämmän tästä. Ja tykkään ehkä enemmän tästä luukista kuin siitä I-kordista. Tänne. Ja joo. Niin täytyy nyt, mä varmaan purkaan nyt ton pitsireunan ja sitten mä testaan sitä mun ideaa siitä, että mä niin kuin jättäisin tuohon ton pylväsriviin ja poimin siitä ne silmukat. Testaan sitä, että toimisiko se vai näyttääkö se sitten vaan niin kuin hölmölle. En tiedä. Mutta joka tapauksessa hän saa jatkoa. Hän on liian lyhyt. Hän on niin kuin bikinitoppi ja se ei ole mulle käyttökelpoinen mitta, koska sitä ei edes voisi käyttää korkeavyötäröisten housienkaan, koska jää niin paljon sitten kuitenkin vielä ihoa näkyviin sillä tavalla, mistä en tykkää. Mutta tämä väri on niin ihana, että nyt tätä meinaan edistää. Eli siis tämä on siis teoriassa valmis. Lasken tämän valmistuneeksi. Valmis 1.0 ja sitten tästä tulee uusi versio valmis 2.0. Koska tämä olisi jollekin aivan mahtava kesätoppi, mutta ei mulle vielä. Ja tosiaan tästä mä oon tehnyt pienimmän koon. Mä oon siis L/XL kokoinen ihminen, valitsin pienimmän koon. Okei, mun neulattiheys ei ole niinku todellakaan ok, siis niinku semmoinen mikä pitäisi olla, koska neulon varsinkin tätä lineä, tämä on siis Sartnescardin linestä tehty, niin neulon tosi löysästi. Jostain syystä en saa sitä kiristettyä, mutta silti sen pienimmän koon silmukat tästä tuli aika väliä, että ei mulla ikinä ole kyllä näin paljon niin kuin heittänyt siihen suunnittelijan niin kuin näkyyn siitä koosta, mutta mä oon kuullut joltain toiseltakin, että on sama näiden Somakritsin neuleiden kanssa ollut, että on tullut väliä. Niin joo. Ja sitten mä myöskin luulin, että mun rinnan ympärys on 118 senttiä. Mittasin itseni tässä, kun olen tässä painonpudotusprojektissa, mittasin itseni, niin rinnan ympärykseni olikin vaan 104 vai 106.
niin ei ihme, että jos on vähän mennyt koot sillain niin kuin jännästi. Koska olen mitannut väärin, muistanut väärin jotain, niin näin. Laitetaan sekin työ tänne. Noin. Ja sitten 4. valmis. On täällä. Onko tääkin se Knitters and Friends? Ehkä mä täydennän tonne alaosan lisätietoihin, että mikä tää nyt oli tää ohje, mutta Frida Mini Bag on tämä paljettilaukku. Ja täällä kuuluisi olla siis I-cord-nauhat, niin minä ostin tällaista valmista nauhaa ja laitoin sitä. Mulla olisi tähän myös ne I-cordit, mutta mä tykkäsin tästä enemmän. Tosin näistä päistä mä en tykkää. Mä en tiedä mitä näille tekisi. Mutta nämä menee nyt ainakin hetken aikaa. Meillä on semmoiset hääjuhlat omat lauantaina, niin tää tulee mulle laukuksi sinne. Ollaan siis menty naimisiin jo 5 vuotta sitten, mutta mentiin korona-aikana ja ei saatu pidettyä hääjuhlia, niin nyt ne pidetään. Niin tää on mun laukku sinne. Ja tein tästä sen isomman koon. Ja tässä on Dropsin Belle, piti ihan miettiä jo Dropsin Belle. Sitten tässä on Lana Crossan Cosmo paljettilankaa. Ja sitten tässä on semmoista Dropsin glitter niinku ihan ohutta narua mukana, että tähän tuli vielä enemmän tätä tämmöistä niinku kullan hohtoa. Ja tää on ihan supersöpö. Tää aukeaa sitten niin kuin näin, pussukaksi, ja sitten täällä on vaan ommellut tänne tällaiseen vuorikankaan. Ja ei tarkastella sitä lähempää, koska täytyy sanoa, että kun mä siis ompelin tämän ompelukoneella ja mä en ole mikään ompelija, niin tässä on muun muassa reikä tässä tai siis tää on liian pieni tää pussi, mikä täällä sisällä on, vähän liian pieni ja ei ole ihan nyt ei ihan sillä mennyt maaliin, mutta ei se mitään, tänne mahtuu kaikki olennainen tällaisenään, niin tämä on oikein hyvä. Ja sitten jos mua joskus häiritsee tämä, niin sitten mä teen sen uudestaan tai pyydän jonkun taitavamman ihmisen tekemään siihen sen vuorikankaan sitten uudestaan. Ja mä ajattelin, että mä pidän tätä näin. Näin. Tai sitten näin. Et vähän niin kuin on ehkä epäkäytännöllinen tämmöinen pussukkamalli. No en tiedä. Kun mä mietin niin kuin mitä pikkulaukkuja mulla on, mitä mä käyttäisin, niin mulla on kaikki on oikeastaan crossbody-malleja. Mutta mun mielestä tällaiseen iltapussukkaan niin tämmönen, näitä mä varmaan vähän lyhennän näitä, mitä jäi täältä yli. Niin mun mielestä tämmöiseen iltapussukkaan sopii tällainen tyyli oikein hyvin, koska todennäköisestihän tämä on meillä siellä juhlissa pelkästään pöydällä, emme tätä varmaan muuten käytä. Ja sitten tämä on ollut tuolla lapsen leikeissä jo, niin tämä varmaan uurataan siihen käyttöön. Sitten, koska ellei mä keksi jotain tähän saisi ne pidemmätkin hihnat, mutta en tiedä onko ne sitten niin kivat. Että miten mä saisin tätä sitten hyödynnettyä enemmän. Mutta sellainen. Tykkään tästä tosi paljon ja mulla on siis niin hirveä, että mä oon aina tykännyt paljeteista, mulla on paljettivaatteita ja siis tykkään kaikesta mikä kimaltaa ja kiiltää, mutta tää on ihana. Todella ihana. Se siinä. Oli tosi kiva neuloa, se ohje oli hyvä ja valmistui nopeasti, niin oli oikein kiva kokemus se. Sitten keskeneräisiä, eli nyt tosiaan neulojan vuosikerta haaste Lankavimman Sandran. Ja nyt siinä on Anna-Kaarin silmukkavirta käyttäjän on tavallaan onko se nyt sitten kuukauden haasteen tämmöinen lisätyyppi siinä, niin on kaappien kätköistä, eli keskeneräisiä valmiiksi elokuun aikana, ja minähän tähän tartuin, koska keskeneräisiä on paljon ja haluan niitä edistää, niin
nyt mä näytän tavallaan, tää on myös se suunnitelmaosio samalla, koska tää on nyt mun suunnitelmat, mitä mä ajattelin seuraavaksi neuloa. Elikkä mulla on täällä, mä oon näyttänyt joskus tätä Lucky Omen Yarnsin langoista. Tää on Wilhelmi Kampalankaa. Voisiko tää? Niin on tää sitä, joo. Niin vuosi sitten aloitettu tämmöinen myssytee, eli Myssyfarmin ohjeella tehtävä teepaita on tässä vaiheessa. Niin tämän ajattelin tehdä loppuun. Ainut mitä tässä mietin, niin on, että tästä tulee todella iso. Mä sovitin tätä, mutta on tosi vaikea arvioida sitä kokoa. Ja tämä yläosa oli niin kuin hyvä, eli rinnan ympärys on hyvä, hartiamitta on hyvä. Vyötäröstä tästä tulee aivan valtava, jos mä tämän jatkan alas, koska mulla on tiimalasivartalo, niin se ei vaan niin kuin istua sillä tavalla, kun mä haluaisin. Niin nyt mä oon sitten pelannut upporikasta ja rutiköyhää ja kaventanut kainalossa. Näkyykö? Ei ehkä näy tuolta noin silmukoita. Tähän mennessä 10. Mä kavensin tosi tiiviisti joka toisella kierroksella eka ja nyt mä kavennan 5 kierroksen välein. Ehkä vielä pari kertaa. Et kun jos tätä katsoo, tää on nyt 80 sentin kaapelilla, niin täältähän tulee siis ympärysmittaa kyllä, vaikka jos tämän tällä niin laittaa tähän, miten mä nyt osaisin selittää, niin kuin tälle kaapelille tällainen, niin kuin, miten se siinä tulisi olemaan, siis suorana tähän kaapelille, niin tänne jää tämmöinen mytty, missä on ainakin 10 silmukkaa vielä, niin täytyy katsoa. Mä nyt teen pikkasen, että mä saisin tätä vähän niin kuin helpommin sit sovitettua päälle. Ja voi olla, että sit jos tästä tulee liian iso, niin sitten me varmaan puretaan ja aloitetaan, en mä tiedä. Kun tää yläosa on hyvä, niin miten sen niin kuin tehdään? Kai mä vähän kaventelen sitä sit vaan ja toivon parasta. Anteeksi, mä yskin tämän mikki. Ja sitten tästä huomaa, kun on vuosi sitten olen ollut todella aloitteleva neuloja ainakin näissä ohuislangoissa, niin täältä on pitänyt poimia siis silmukat ja sitten tässä olisi pitänyt tehdä, en mä tiedä mikä päättely, mutta mä oon siis tehnyt, tässä oli vissiin joku resori, mutta mä tein 1 kerroksen nurin, 1 kerroksen oikein päättelin nurin. Niin täällä on vähän nää poiminta, ei ole ihan... Ei ole ihan se kaikista siistein. Huomaa myöskin, että tämä on aika reikäinen. Tämä niin oikeasti aika reikäinen. Kyllä mä pystyn käyttämään tätä ilman alustoppia oikein hienosti. Ei niin kuin, mua ei haittaa, jos ihoväriset liivit sen verran näkyy läpi. Eikä ne nyt hirveästi näy, kun tämä on niin värikäs lanka. Mutta tämä ei ole nyt kyllä mitenkään äärimmäisen siisti. Mutta mä päätin, että se on riittävän siisti mulle. Tästä voi sitten nähdä sen kehityskaaren toivottavasti, että mikä tulee. Että ei olisi niin peukalon mentävää aukkoa tuolla kauluksessa. Voi olla, että mä sen, katsotaan saisiko me sitä ommeltua jotenkin kasaan, mutta ehkä en annan olla noin. Kyllä käsityössä saa käsityön jälkinäkyä. Tein muuten tuon kauluksen varmaan 4 kertaan. Mä oon tehnyt tämän kauluksen siis vuosi sitten kesällä, koska se oli liian kireä, mä en saanut sitä mun pään yli ollenkaan. Hihoihin meinaan tehdä saman, että 1 nurin, 1 oikein päättelen nurin. En sen kummemmin tee tähän enää hihoja, koska tää oli ihan hyvän mallinen. Ja väri on siis aivan ihana. Haluan tämän paidan itselleni. Niin tätä tikuttelen nyt sitten tähän pituutta. Ja sovittelen myöskin sitten, että siitä ei tulisi ihan liian valtavaa. Toivotaan parasta. Pelätään pahinta. Sitä edistelen. Sitten mulla oli, mä en muista, onko mä näyttänyt tätä Laura Narkiniemen Paula Knitsin hoop-toppia. Tää nyt näyttää todella karulta. Mitä mä tein? Sadness Garnin linestä ja sitten tällaisesta paljettilangasta. No, tämähän lähti siis purkuun. Mä olin tehnyt tätä tänne yhdistämiseen asti. Ja sitten mä päätin, että tämä paljettilanka on huono idea tässä. Tää on
tämä ei ole tarpeeksi laadukas tämä paljettilanka tähän, ja plus, että tämä taittaa hopeeseen, ja mä en käytä hopeeta, kun mä käytän kultaa, niin mä en niinku, sit mä olin sillä, että ei, tästä ei tule mitään. Niin mä aloin sitten purkaa tätä, mutta tämä on siis mun ja mun miehen iltaprojekti, tämä purkaminen. Tämä on jäänyt vähän vaiheeseen, tämä oottelee täällä, että koska mä saisin tämän purettua loppuun. Niin päätin sitten, kun siitä mallista oli tulossa tosi kiva, ja näin, niin päätin sitten, että mä aloitan sen uudestaan ilman sitä paljettilankaa. Että mä teen nyt, täältä on tulossa takakappale, niin pelkästä tästä linestä. Tästä tulee kyllä. Tulee tosi kiva. Mä teen koko 4, ja mulla on tosiaan vähän löysempi se neuletiheys, niin tää varmaan vastaa kokoa 5. Ja sen verran siitä edellisestä huomasin, että kun olen jonkin verran harteikas ja olen myös aika pitkä ihminen, niin mun täytyy, tää on siis selkäkappale, niin täytyy tehdä pidempi tästä. Että tää ei riittänyt niin kuin mulle se niin kuin meni tänne kainaloihin tosi ylös. Et mun täytyy tehdä tästä pidempi. Et nyt mä oon tehnyt jo tavallaan ennen kuin lähdetään leventämään tätä kappaletta, niin tästä jo pidemmän. Ja sitten kun mä oon tehnyt tästä leveämmän, niin sitten mä vielä sitä varmaan jatkan ja sovitan niin kuin mallaan oikeastaan varmaan johonkin toppiin tai jopa tähän paitaan. Tässä paidassa on aika hyvä tää, että tulisi oikein mittainen ennen kuin alan tekee etukappaletta. Ja mä tein ekan versioon, mä tein venepäätien, kun tässä on 3 eri pääntievaihtoehtoa. Tein venepääntien, niin nyt mä päätin, että mä teenkin sitten V-aukon siihen, koska se tuntui jotenkin ehkä sopivammalta sitten itselle kuitenkin. Mutta se on hyvä tällainen, kun aloittaa alusta, niin sitten voi miettiä uudestaan. Ja mä aloitin siis uuden kerran täältä, niin voi sitten purkulankaa käyttää, kun siltä tuntuu. Sen sieltä saa purettua. Mulla tätä lankaa riittää, niin ei ole sillä kiire purkaa. Pääsin kuitenkin aloittamaan tämän uudestaan. En tiedä, koska tämä on valmis, mutta toisaalta mä käytän kyllä talvellakin toppeja sitten noiden muiden neuleiden alla tai jakkujen alla, niin menee oikein hyvin siellä. 3 puikoilla. 4 puikot oli mun mielestä ohjeissa, mutta 3 puikoilla mä teen. Ja aika lähelle neuletiheyttä. Olisiko ollut yhdellä silmukalla heitti. Mutta ihan riittävän hyvä mulle, niin sanotusti. Sitten kaivan täältä sohvan alta mun yhden projektin, mitä nyt teen tässä elokuun aikana, niin on mun mun siskon mies pyysi joululahjaksi vuosi sitten, että voisinko tehdä hänelle kaarroke, siis tämmöisen kirjoneulepaidan, ja mä sanoin, että totta kai voin tehdä. En ollut siinä vaiheessa neulonut yhtään kirjoneuletta, niin totta kai mä voin tehdä. Niin täältä on tulossa näinkin huikea aloitus. En edes muista, kuinka monta kertaa mä oon tämän aloittanut. Vieläkin vähän mietityttää, että meneeköhän tää pää läpi vai ei. Mä oon tehnyt tämän kaarrokkeen ehkä 3 kertaa puoleen väliin, ja sitten mä oon purkanut, koko on ollut väärä. Ja nyt mulla ei ole edes tätä, mikä tää malli on. Onko se Veera Välimäki? Ehkä. Niin toi joku Netur H se alkaa. Mä laitan sen tuonne alle tai tähän tekstiin, että mikä tämä on. Niin tätä. Ja tää tulee Dropsin Karismasta. Ja väreinä mulla on tässä tämmönen, onko tää nyt sitten suklaaruskea on päävärinä. Sitten mulla on tätä valkosta. Sitten oli koksinharmaa. Ja sitten oli joku tämmönen beige. Niin nämä oli nyt mun sen siskon miehen toivevärit, niin niistä teen tätä paitaa. Ja onpa kiva neuloa pitkästä aikaa oikeasti villaa ja vähän paksummilla puikoilla. Mulla on tässä nyt, itse asiassa sen takia tää on nyt tyssännyt tähän, koska mun 4,5 puikot meni rikki, niistä irtosi kaapeli, niin odotan uusia. Nämä on tässä 4 puikoilla. Ja mä teen niin kuin ohjeen mukaisilla puikoilla koko L, ja sitten katsotaan, että täytyykö vyötäröön kaventaa vähän sit silmukoita pois
pois, niin tää pitäisi saada jouluksi valmiiksi. Mä epäilen, että onnistuu kyllä, kun vaan saa tämän koon niin kuin täsmäämään. Ja sitten nyt mä oon ainakin, kun oon tehnyt useamman kerran tämän kirjoneuleen, niin harjaantunut tässä, että tämä ei niin kuin kiristä niin paljon. Ei kupruta yhtään samalla tavalla kuin ekalla yrityksellä. Mutta joo, hermoja on kyllä kysynyt tämä projekti. Että sit mä oon niinku tyytyväinen, kun mä saan sen kaarrokkeen tehtyä, niin sit mä oon, että jes, nyt on enää sileetä. Sitä mä osaan tehdä. Niin hyvä harjoitella myöskin kirjoneuletta tässä. Joo. Sitten mulla on vielä, mitä mä en tähän nyt ottanut, kun sitä mä oon mun mielestä näyttänyt, sitä Pardot Kalin Kutimukset kanavan yhteisneulontaan tulee siis Sari Nordlundin Pardot Scarf. Niin sitä edistelen tässä elokuun aikana. Se on myös tosi hyvä autoneule. Ja sitten tähän loppuun vielä täysin random osio. Eli meillä aukesi täällä Hyvinkäällä nyt uudestaan niin meidän käsityöliike uuden omistajan kanssa. Edellinen omistaja menehtyi yllättäen, niin nyt uuden omistajan kanssa oli Anliis Arte ja kävin siellä käsityöliikkeessä ja semmoisesta outlet-nurkkauksesta pongasin ihan siis niin kuin katoin vaan, että ei vitsi mikä väri, on pakko saada, mikä se on. Niin tää oli tämmöistä Schachenmeierin Ashana-lankaa. Tää oli siis euron kerä. Tätä oli vaan 5 kerää. Ja tää on siis superbulki vahvusta. Tässä on, tätä pitäisi tehdä siis 9-10 puikoilla, jestas sentään. Ja tässä on siis 50 grammaa, 33 metriä, siis todella paksua lankaa. Eli mitä teet 5 kerästä tämmöistä todella paksua lankaa? Tää on tämmöistä niinku tosi jännää ketjua. Mitä mä saan sitä näyttää? En mä ehkä saa näyttää, jos ehkä näkyy joku värivaihto. Tää on tämmöistä niinku lettimäistä lankaa. Että mitä tästä nyt niinku voi tehdä, että mikä Vitosen projekti, tämä on 100% puuvilla, Vitosen projekti tästä tulee, niin totesin, että neulomaan en alan virkkaamaan. Ja olen tehnyt nyt yhdestä tuommoisesta kerästä tulee vähän reilu 2 tämmöistä neliöä, tai niin kuin tätä osioa, 7 puikolla, ei kun koukulla virkkaan, ja sitten mulla on kaksinkertaista jotain tällaista rustasta löytyvää sekoitelankaa tässä reunoissa, niin mä totesin, että mä teen tästä laukun, ja ensin teen vaan niin monta neliöä, kun saan aikaiseksi. Sitten mä kokoon siitä sellaisen laukun, kun siitä tulee, ja teen tällä ruston langalla sitten niinku siihen loppuosiot, jos tarvii jotain lisäillä. Mutta siis tää on niin kauniin väristä ja niin ihanaa, että nyt mentiin täysin, tää oli niinku täysin impulsiivinen 5 euron ostos langasta, josta periaatteessa ei saa tehtyä yhtään mitään kun sitä on noin vähän. Siis ei siitä, muutenhan tästä olisi voinut tehdä jonkun hauskan niin tämmöisen vaikka reikäisen kesäpaidan, olisi voinut neuloa, jos sitä olisi ollut enemmän, mutta mä nyt päätin, että en ala edes selvittää, olisiko sitä enempää. Niin jossain siis saatavilla. Niin joo, tämmöinen jännä, tähän tämmöinen jännät löydöt ostososio värin perässä menoa. Mä veikkaan, että tää on aika lailla, kun mä oon lämmin kevät ollut tuolla värianalyysissä, niin mä veikkaan, että tää on mun värejä. Ja sen takia tää nyt jostain syystä, nämä värit on alkanut vetämään minua puoleensa, mitkä värianalyysissä on mulle tullut. Että olisi niin kuin mulle passaavimmat värit, koska ennen värianalyysiä, sivuraide, mutta ennen värianalyysiä mulle ei ikinä todellakaan ollut ruskeata paitaa. Nyt mulla on, mä rakastan tätä teepaitaa, tätä väriä. Mä oon aina sävyttänyt mun hiukset, kun mulle laitetaan siis, mulla luonnostaan on niin kuin vaalea tukka, pikkasen alan tummumaan, niin mulle on aina laitettu vaaleita raitoja ja se on sävytetty kylmällä sävyllä, niin nyt mulla sävytetään lämpöisellä sävyllä.
koska värianalyysi. Niin täytyy sanoa, että mä jotenkin, musta tuntuu, että mä hehkun ihan eri tavalla. Tai sitten se on vaan, että mulla on tullut jotenkin semmoinen itsetuntobuusti. Mulla on kyllä aina ollut hyvä itsetunto, mutta että joku semmoinen boosti, että nyt elän parasta elämää näissä väreissä. Ja näin. Ja mä myös hengailen tällä ilman meikkiä, kuten nytkin, niin paljon useammin. Koska musta tuntuu, että ne värit ei niinku vie musta sitä valoa ja energiaa, vaan ne tuo sitä, niin sit tulee semmoinen olo, että ei tarvii sitä meikkiä, niin kuin, että erottuu seinästä. Esimerkiksi mulla on välillä, kun on ollut vaalea tukka, niin on ollut semmoinen olo, että minä halju ja vaalea, että sitten on halunnut just vaikka ripsivärit ja muut, niin että on tarvinnut sillain, niin nyt elän paljon enemmän myös ihan meikitöntä aikaa, mikä on myös ollut ihan hauskaa. Ei mene aamuisin niin paljon aikaa pelissä. No joo, no niin. Se oli siitä semmoinen sivuraide, mutta hei, ihanaa loppukesää. Tosiaan mulla on kesäloma, eli vielä todellakin ollaan kesässä. Ei ole mitään toista vuoden aikaa nyt vielä alkanut, vaikka se oma lemppari onkin. Muistakaa se, elokuu on kesäkuukausi. Se on Keski- ja Etelä-Euroopan lomakuukausi, kesälomakuukausi, joten otetaan mekin mallia siitä. Nautitaan tästä lämmöstä, mitä ainakin tällä hetkellä on. Nautitaan kesästä vielä. Ja palataan seuraavalla videolla. Moikka!